Tervetuloa kaikki tervetuloa takaisin mun kanavalle niin kuin yleensä mä oon Natma, ja tänään mulla on teille tosi mielenkiintoinen idea. Nimittäin, mulla on saatu uusi koira ja mä päätin esitellä sen meidän lenkillä. Eli tässä on meidän vanha koira Remi ja tässä on meidän uusi koira Osko. Joo. Osko on ollut meillä siis nyt hetken ja siis tää on niinku ihan hieno koira. Kalsarit ja tiukka pehvä, tosi tiukka pehvä ja tosa pissatakin. Näytäpäs Osku. No niin, hyvä koira Osku. Mut siis Osku on vasta pentu ja toivon, että se saa hyvän tulevaisuuden meiltä ja tälleen. Joo. Älä nyt vedä! Huono, tuuma koira, älä vedä! Okei, ja Eikö siis oikein muuta? Mitä? Istu! Maahan. Puhu. Näytä keskisormea. Hyvä koira. Saat naksukan. Se on hyvää! Hyvä koira, Osku! Mutta siis jos tykkäsit videosta, niin painatte tykkäystä. Jos sä haluat, että mä teen lisää videota Oskun ja Reminkaa, niin tee myös se. Kommentoi tonne alas. Ei mulla muuta! Osku! Sä saat sanoa lopetuksen.